Kasvuluotain on Raisio Aguana kalankasvattajille kehittämä helppokäyttöinen sovellus, joka helpottaa kalojen ruokinnan suunnittelua. Sovellukseen kerääntyvän laitoskohtaisen tiedon avulla pystytään jatkuvasti kehittämään ruokintaa sekä edistämään liiketoiminnan kilpailukykyä kestävästi. Aloittamalla kasvuluotaimen käytön, turhat lappuset jäävät pois taskuista, veneistä sekä konttoripöydiltä ja siirryt kalankasvatuksen digitaaliseen aikaan. Kasvuluotain sisältää 2 helppokäyttöistä toisiaan tukevaa sovellusta. Kattavan tietokonesovelluksen sekä aina mukana kulkevan mobiilisovelluksen. Kasvuluotaimen otat käyttöön helposti. Henkilökohtaisilla tunnuksillasi voit syöttää altaisesi tiedot kasvuluotaimen tietokonesovelluksella nopeasti ja helposti. Tietoja altaista tarvitaan vain muutamia päästäksesi alkuun sovelluksen käytössä. Kun olet luonut altaat tietokonesovelluksessa, kulkevat ne jatkossa kätevästi mukanasi Kasvuluotain mobiilisovelluksessa. Sovelluksesta näet reaaliaikaiset tiedot muun muassa altaan biomassasta ja veden lämpötilasta. Lisäksi mobiilisovellus antaa ehdotuksen päivittäisestä ruokinta-annoksesta Raisio Aguan ruokintataulukoiden mukaisesti. Halutessasi voit myös säätää ruokintamäärää Raision taulukkoarvoa pienemmäksi tai isommaksi. Kasvuluotaimen helppokäyttöistä ruokintalaskuria voi kokeilla ilmaiseksi lataamalla mobiilisovelluksen sovelluskaupasta. Tietokoneversiosta löydät kaiken tarvitsemasi tiedon altaistasi ja kalojesi kehityksestä. Sovelluksesta löydät analysointia helpottavia kuvaajia niin ruokintaan kuin kalojen kasvuunkin liittyen. Kuvaajien avulla näet muun muassa syöttämiesi annosten suhteen Raision suositukseen. Näin voit säätää niitä tarvittaessa ja olla jatkossa entistä taloudellisempi ja ympäristöystävällisempi. Selainversiosta löytyy myös rehukirjanpito, allasmuistiinpanot, rehukertoimien säätäminen ja tapahtumalogi. Kauden päätteeksi voit kirjata per kuutuloksesi kasvuluotaimeen. Näin saat allaskohtaisesti kasvu- ja rehun käyttötuloksia sekä arvion kasvatustoiminnan tuotosta. Lähde mukaan muovaamaan kalankasvatuksen digitaalista tulevaisuutta. Kasvuluotain helpottaa arkeasi. Kasvuluotainta kehitetään jatkuvasti tiiviissä yhteistyössä kalankasvattajien kanssa. Kysy lisää kasvuluotaimesta Raisio Aguan yhteyshenkilöltäsi ja lataa mobiilisovellus omasta sovelluskaupastasi.